Niin, mä oon saavassa tehnyt kummaa 20 minuutin. Mä siinä nyt, siinä seisoo kahdeksan. Mä tulen koko vaihtamaan. Ja koko luvun. Mä oon tässä kuuma kahdeksan. Leikkaaminen on tehnyt sketsiverkkiä. Nyt on laajemmat leikkaaminen kuin vajaa. Ja kohta täpset sitä kuumalla sitä sitä. Se on vajaa. En tätä selkästä. Muita ei pruukin yönnästä. Aina ilossa paimassa. Ja sen kaapia on kummakaan enempää laajemmalla kuin kohdasta. On mitään vekalajia. Sellaiset akodeksit. Mulla on näitä tehdä vielä kolme tykkiä vai neljä.